Marko Järvisalo, hei! Esittelen teille perinteisen SharePoint-raportoinnin sijasta Power BI-raportointityökalua ja raportoinnin toteuttamista. Tässä meillä on etusivulla meidän sisäinen tiedotussivusto, jota kutsumme nimellä Santra. Siirryn Power BI-ominaisuuksiin valitsemalla vohvelikuviosta Power BI-osion. Tämä siirtyy nyt tänne Power BI:n puolelle, josta ensimmäisenä saan koosteraportin. Tämä koosteraportti sisältää tietoja talouden sekä henkilöstön tiedoista. Eli täällä on kerätty keskeisiä mittaristoja, kuten toimintakuluja, toimintatuottoja, missä päin yrityksiä meidän tietohallinto on ostanut ja millä paikkakunnalla henkilökuntaa palvelussuhteisia on. Mä ensimmäisenä klikkaankin tätä paikkakuntakarttaa ja mennäänpä tuohon henkilöstön puolen raportoinnin osioon. Tässä me nähdään yhdellä silmäyksellä koko palvelussuhteisen henkilökunnan kuva. Voidaan mihin tahansa täällä siirtää hiiriä, nähdään kuinka paljon palvelussuhteista on kysymys, ja klikkaamalla esimerkiksi tuota 55-59 me voidaan rajata minne ja missä palvelussuhteisia meillä on töissä ja kuinka paljon vaikka meillä on 55-59-vuotiaita palvelussuhteisia. Ja mukaan luettuna nähdään myös sukupuolijakauma, joka on tässä esimerkkinä mukana. Ja voidaan milloin tahansa palauttaa takaisinpäin klikkaamalla takaisin valittua mittari. Jos me mennään vielä kartalla lähemmälle, me voidaan tarkemmin nähdä missä meidän palvelussuhteiset fyysisesti on. Ja täällä on ensimmäisenä, vaikka otetaan tuo pallukka, tämä Svinho 23 osoite. Mä klikkaan tätä, jolloin mä näen, että täällä on 26 palvelussuhteista Svinho 23 kiinteistössä töissä. Ja ne on kaikki KV-tessiläisiä. Mä klikkaan takaisin ja palautan alkuperäiseen tilanteeseen. Voidaan katsoa vaikka paljon meillä on töissä naisia ja kuinka paljon niistä on vaikka KV-OV-tessiläisiä. Ja mä palaan takaisin tähän koosteraportille. Klikkaan koosteraportti ja otetaan vaikka tuo toimintakulut suhteessa talousarvioon. Nämä toimintakulut on nyt merkitty tietohallinnon toimintakuluja. Ja täällä on ihan sama tilanne, että jos mä menen vaikka jonkun tietyn laatikon päälle palvelujen ostot ja klikkaan, tämä raportti päivittyy omien valintojeni mukaisesti. Voin ottaa vaikka tuota kuukaudenkin, huhtikuu ja klik. Eli palvelun ostoja on ollut vaikka tuossa tuo määrä ja kokonaismäärä on edelleenkin näkyvissä, kuinka paljon se muodostaa kokonaisuudesta. Mukana on myös tällaisia ihan taulukkomuotoisia tietoja, ja me voidaan näitäkin tarkistella vaikka suurimmasta pienempään, pienemmästä suurempaan. Voidaan mennä ihan koko sivun tilaan, nähdään tarkemmin tilanteet. Ja voidaan myös tarvittaessa ottaa suodatukset pois, eli mennään klikauttamaan suoritustoiminta takaisin alkuperäiseen tilanteeseen. Ja tässä on näitä organisaatioon liittyviä rajaustekijöitä, joissa mä valitsenkin tuon ravintolapalvelut, klik, jolloin tämä esimerkiksi toimintakulujen jakautuminen muuttuu huomattavasti, eli tilikauden aikana on suurin menoerä. Ja tämähän käyttäytyy täällä kuin Excel eri lomakerroilla, eli täällä näkyy toimintatuotot, toimintakulut ja reskontra omina eri valikkoina, ja mä voin vaikka halutessani siirtyä toiselle puolelle tarkistelemaan toista näkökulmaa asiasta. Eli tässä on lyhykäisesti minkälainen tuote Power BI on käyttää raportoinnin työvälineenä. Kiitos.